No niin, katsotaan kestääkö se tuo kamera nyt tuossa paikalla. Just pääsi tuosta Espoosta lähtemään tuonne Savonlinnaa kohti. Ja saman tien kun löin kameratankoon, niin huomasin, että ei saanut taas halvimmalla sitä ja ensimmäinen mikä tulee vastaan, niin kaikista parasta kameratelinettä. Aina kun tulee pienikin jympsy, niin tää kamera osoittaa kohti taivasta, että tää varmaan muuttaa jonkun verran suunnitelmia tuon kuvaamisen suhteen, että täytyy ainakin koko ajan liikutella tuota kameraa, että se niinku osoittaa varsin johonkin järkevään suuntaan. Sitten kun se laittaa tuonne eteenpäin kuvaamaan, niin siitä se alkaa osoittaa saman tien kun jympsy tulee niin tuonne maahan kohti, niin ei hirveästi jää mitään nähtävää siitä. Mutta Malmin kartanon kohdalla pari ekaa kilsaa tultu ja ei ole mitään suunnitelmaa oikein suuresti tälle päivälle, että minne asti sitä pääsee menemään, mutta 100 jos menee, niin siihen voi olla sitten tyytyväinen. 380 kilometriä olisi niin kuin koko matka, mutta kai siihen joku sekoilu mahtuu sitten päälle. Oli tarkoitus pikkusen tankkailla tuossa lähtiessä enemmän ruokaa, että jaksas vetää tää heti ensimmäiseen päivään silleen niinku mahdollisimman pitkään ilman taukoa, mutta ei maistunut ruoka ollenkaan. Pari leipää ja kananmunaa. Sitten 1 banaani, mutta on tossa nyt välipalapatukoita, mitä voin tässä ajellessa vetää. Kehä kolmosen ylipäästö. Nyt sit tuosta Viinikkalan Ruotsin kylän kautta jotenkin se reitti meni. Tuusula, Järvenpää, ja sitten menee sieltä Lahden Motari yli vanhalle tielle. Ja sitten sitä vedetäänkin sitä tienreunosta joku 40 kilometriä, mutta muuten ei pitäisi ihan hirveästi joutua maanteitä vetämään. Pikkusen epäilyttää tuo halvin mahdollinen tarakkalaukkukin, kun tuntuu, että tuo kuorma lepää noitten muovirimpulla vetoketjujen päällä, että miten ne jossain isommassa jympsyssä repee nuo laukutkin tosta. Katsotaan. Nyt tultiin varmaan Mäntsälän keskustaan. Täällä Lidl ja Mäkkäri näyttää olevan tuolla jo. Niin, no. Puuilo.
Oli aika paha Mäntsälän aliarviointi, kun tuossa aikaisemmin sanoin, että onkohan tää Mäntsälän keskusta. Ei se nyt ollut kuitenkaan ihan niin pieni paikka. Eihän tää nyt mikään jättikylä on, mutta tää se varmaan sitten on tää keskusta. Positiivinen yllätys se, että tää ei ollut sitä maantien reunusta. Ei jotenkin yhtään kattonut, että tää tulee tää Mäntsälänkin läpi tästä. Muutenkin tuossa oli aika paljon semmosia 60 alueita, että ei se ollut ihan semmoista 80. Jotenkin oon ottanut enemmän kuin uskoinkaan niin tätä risteystä, että pääsee tästä vanhalta Lahentilta pois. Tuosta se pitäisi kääntyä. Joo. Tuntunut vaan jotenkin niin puuduttavalle ja varmaan alkaa kaivata semmoista jotakin kunnon syömistä, niin vois pitää jonkun vähän paremman breikin tuossa, mutta joku puoli tunti vaikka, että saisi jonkun pikaisen ruoan tuosta tehtyä, nuudelit tai jotain. Joo, kyllä se tästä kääntyy. Täällähän on joku uimarantakin. Vois käydä vähän naamaa pesemässä. Vois ehkä virkistä. Ja hiekkatieksi näköjään muuttuu. Joo. Tuossa vanhan Lahentin ja tää Orimattilan välille. Nyt tuossa tuli tommonen viimeinen ihan hullu mäki, niin pakko oli taluttaa. Ei vaan jaksanut. Kohta tulee 100 kilometriä täyteen, niin ei oo tottunut tämmöiseen. Kun aikaisemmin pisin lenkki mitä ajanut, niin taitaa olla joku 60-70 kilsaa jotain siihen väliin. Muuten kyllä tullut silleen aika reippaasti ajettua, mutta ei vaan pitkiä lenkkejä. Nyt vielä kun on kaikki kamat mukana, niin tekeehän se pikkusen rankempaa vielä tästä. Mut 100 oli semmonen niinku tosi hyvä tavoite, mikä otin itselle tälle ensimmäiselle päivälle. Siellä on ainakin hyvän näköinen terassi. Menis kyllä muutama kalja. Siinä ensimmäinen 100 ikinä. Onpahan tullut nyt tääkin kokeiltu. Melkein 140 kilsaa tuli. On kyllä jotenkin niin... Tuli ehkä vedetty ihan vähän liian pitkälle, kun tuli jopa vähän huono olokin, mutta pikkuhiljaa saanut syötyä tässä, niin eiköhän se siitä sitten ja siitä vetelle, niin saa vähän energiaa takaisin. Tuonne sitten nukkumaan. Tämmönen riippumaton viritelmä. Luulin se uni tuleva. Eikä tässä mikään kiire. Pyörii niin pitkään, että uni tulee, niin kyllä se jossain vaiheessa tulee sitten. Joo, kylmä se tuli 3 tunnin nukkumisen jälkeen, kun ei ole makualusta eikä mitään aluspeitettä tuossa riippumatossa. Niin täytyy keitellä puurot tässä. Katsoo, että voi olla kyllä kroppakin pienessä energiapuutteessa, että jos sit tulisi vähän lämpimämpi. Mutta jännä, kun on koittanut eilisillasta asti silleen pikkuhiljaa tankkailla vettä, niin kusi tulee koko ajan, mutta silti tuntuu, että kroppa tarvitsisi nestettä, että miten se niinku ei imeydy. Siitä juon.
hyvin toimii jalat. Viime yönä kun pyörin kylmissä ne riippumatossa, niin mietin, että tuleeko tästä päivästä mitään, mutta kohta on ensimmäinen 10 täynnä, niin ainakin ensivaikutelma on tosi hyvä. 8,5 kilometriä on nyt. Tuosta pitäisi yhden kaverin tulla tässä Kouvolan kohdilla, niin muutama 10 kilometriä polkemaan samaa matkaa, mutta katsotaan kestääkö vauhissa. Kestääkö itse siis vauhissa tarkoitin, että kai se Aleksikin oli eilen vähän kaljaa ottanut, niin se voi vähän tasoittaa sitten. No niin, nyt saatiin Aleksi pitämään tahtia tuohon eteen. Vittu aivan henkihieverissä. Ei vittu kun häijä painaa hirveetä vauhtia. Saa toppuutella koko ajan. Joo. Täytyy se jotain pikku evästä ottaa. Ei kehtaa tehdä samalla tavalla kuin eilen, että oksettaa illalla, kun on syönyt karkkia koko päivä. Joku 3:40. Me tultiin Aleksin kanssa tuossa, se lähti eri suuntaan menemään ja ite nyt tullut tänään sen 45. 40 jäljellä ja tuntuu kyllä ihan oikealta ratkaisulta tuo jäädä tuohon Mäntyharjulle. Ei oo oikein saanut jotenkin kunnolla syötyä. Varmaan suolatasot ollut jotenkin alhaalla, kun vaikka koettaa nesteyttää, niin tulee vaan kirkkaana kuseena vesi ja mehu ja kaikki pois. Ja nyt sitten vedin tuossa puoli pakettia nakkeja ja puoli pussia sipsiä. Ei tehnyt yhtään mieli syödä, mutta kyllä kun vaan tunki suuhun niitä sipsiä ja nakkia samaan aikaan, niin hyvin meni alas, että vaikka ei tehnyt mieli syödä, niin selvästi kroppa tarvitsi niitä. Niin. Saa sit palautua tuossa vähän pidempään. Jos siellä olisi vaikka... Mitäs se kello nyt on? Se on nyt 2. Jos siellä olisi 5 maissa vaikka perillä, niin voisi pitää melkein semmosen 20 tuntia huiliin ja lähtee huomenna ajamaan vasta sit kun pitää huone luovuttaa. Niin pari kilsaa voisi vetää ja sitten pitää vielä viimeisen evästauon ja sit viimeinen 20 kilsaa. Sitten pääsee vähän huilaamaan pidemmäksi aikaa.
pikkuhuone. Yhden hengen huone. Ei sängyhän sitä nyt vaan tarvii, niin tää on oikein passeli. Kyllä tää riippumaton voittaa. Menen tulle. Tuli tommosen pikku box aamupala, kun tosiaan ainut yöpyjä, niin ei ole semmoista yhteistä aamupalaa, mutta ihan hyvän näköiset setit kyllä. Eiköhän noilla lähe. Keli näyttää tuolta. Pikkusen on kurkkukipeä. Meillä oli aikamoinen viivapolke. Sato vähän väliä vettä koko ajan, semmonen pieni sumusade. Se oli alle 1 millin luvannut vettä, mutta kyllä sitä loppujen lopuksi tuli silleen melkein koko matkan tasaiseen. Mutta kuitenkin niin vähän, ettei silleen maa päässyt kastumaan, niin ei ihan älyttömästi lentänyt rapaa koko ajan. Nyt eiköhän se tästä jatku. Tuohon polven yläpuolelle pistää aika kovasti. Nyt ei ole enää tässä aamulla niin paha, mutta se oli eilen viimeisellä kilometrillä aika älyttömän paha silleen, mutta meidänkinhän on hirveästi sitä valitella, kun tuntuu, että on tullut aika vähän valitettua kaikkia mäkiä ja milloin joutuu ajamaan jossain ruuhkaisella autotiellä ja muuta, mutta sen takia nyt lähdin alkuun vähän vaan taluttelemaan ja tunnustelee tuota polvea. Pitää varmaan ihan pikkusen nostaa tuota satulaa, vaikka mulla on se aika maksimi korkealla jo. Ja sitten toinen asia, mikä siihen varmaan vaikuttaa, niin just niin kuin ei alkumatkasta, vaan jossain vaiheessa sanoin sitä, että mulla on nuo klossit tuossa niin eessä, niin käy jonkun verran pohkeeseen. Kun mulla meidän se pohje alkaa kramppailla, niin se kuulemma vaikuttaa myöskin tuohon polveen, että jos ne klossit on liian eessä. Mä en tiedä yhtään, mikä siinä tekee sen, miten se voi vaikuttaa, jos siellä polet niinku klossit eessä, että sit se tuntuu polvessa, mutta uskotaan nyt, kun netissä silleen luki, se oli jossain pyöräfoorumilla joku kirjoittanut tai vastaavalla, mutta nyt on kaikki eväät melkein syöty, ei joku muutama patukka ja vähän karkkia mukana. Aamupalalta otin tuon banaanin, niin mahtuu aika hyvin nuo kaikki laukun taskut kiinni, ei tarvinnut sulloa mihinkään. Vielä kun tuon mehutiivistepullon tuolta saa tyhjennettyä seuraavaan vesipullolliseen loppuun, niin alkaa olla tyhjiä taas. Sen huomaa, kun nostin tuota satulaa ihan vähän ylöspäin, mulla oli muutenkin aika maksimikorkealla tuo, niin käy kyllä perseeseen ihan eri tavalla. Pääsee jotenkin hankaamaan tuota satulaa vasten pikkusen enemmän, kun joutuu silleen ihan vähän kurottelemaan, mutta se tuntuu vähemmän pahalle kuin tuo polvi, niin mennään mieluummin tälleen. Ja helppo sitä ottaa vähän takaisin alaspäin, jos siinä alkaa toisinpäin käymään. Mut ihan hyvillä fiiliksillä. Kyllä se niin vaan käy, että kesken jää. Ei voi minkään. Heti alku tuntui ihan hyvälle, että nyt lähtee menemään, että ei ole tuo polvi niin paha. Saanut nesteytettyä ihan järjettömästi tässä niinku eilisillasta.
nyt tässä alkumatkasta ollut koko ajan jano, mennyt jo litra juomista ja ei ole tietoakaan, että tulisi kusihätä. Ja kaikki niin kuin jää kroppaa tuon esteen. Ja syönyt hirveän määrä. Eilen vielä ihan just ennen nukkumaan menoa, niin iltapalaksi 2 pussia nuudelia. Hirveän tukeva aamupala. Ei jaksanut edes tuossa Mäntyharjulla pysähtyä syömään nyt, kun maha on niin täynnä, ettei jaksa, kun veti jotain 4 leipää ja jogurttia. Ja sitten tuossa on vielä banaania. Nippuleikkelettä ja juustoa kaikkea. Mutta ehkä me tuosta etin vielä jonkun apteekin ja koitan laittaa jotain Voltareenia ja Mobilaattia ja mitä voiteita ikinä tuon polveen pystyy kylmägeeliin vetämään. Ja sitten yrittää niiden turvin päästä johonkin asti. En varmasti tuu Savonlinnaan pääsemään, koska muu perhe on nyt tänään ajamassa Espoosta tuonne Savonlinnaan. Siinä on pyöräteline mukana, kun pyörä piti sillä kyydillä sit kuskata Savonlinnasta takaisin. Niin. En mie tuu tänään 160 kilsaa pääsemään. Muutenhan olisi voinut niinku vetää vielä, jos polvi olisi kunnossa, niin yhdellä riippumattoyöllä sitten loppuun. Mut ei nyt ihan turha lähteä tahallaan niinku itteensä rikkomaan totaalisesti ja sit kitumaan riippumattoon tuohon matkalla ja toivoo, että huomenna pääsis vielä loppuun ja sit muu perhe ottaa Savonlinnassa meidän iskän luona, että milloin mie täältä sitten saavun. Niin mutta ehkä tässä nyt on ihan tarpeeksi. Mulla on tässä nytten semmonen 6 tuntia aikaa ennen kuin se kyyti on tuossa jossain Mikkeli-Savonlinna välillä, niin me katsoin, jos me noiden voiteiden avulla pääsen vetämään tuon 60 kilometriä tälle päivälle, niin sitten mulla tulee 3 päivää se 300 kilometriä täyteen. Se saa nyt riittää sitten. Harmittaa kyllä, että tää loppujen lopuksi jää niin pienestä kiinni, koska tää tahti oli ihan järjettömän hyvä. Ja mulla on kaikista energisin päivä tällä hetkellä. Niin kuin voimallisesti. Koska mä oon saanut niin hyvin tankattua. Mut sitten tuo polvi on niin paha, että ihan sama miten paljon on reisissä voimaa ja kropassa energiaa, mutta jos koskee niin saatanasti polkeen. Niin joo, muu perhe olikin jo 60 kilometriä Mikkelistä, niin ne joutuu varmaan minun odottamaan vähän aikaa, että minä saan nuo viimeiset kilsat siihen 300 täyteen. Niillä on autolla 80 kilometriä ja minulla on pyörällä 27 kilometriä jäljellä, niin tässä nämä menee loput kilsat siihen ja siitä sitten pyöräauton kyytiin ja loppumatka autolla Savonlinnaan, niin siihen se päättyy sitten tää reissu. Ja sen verran kova kiire tuli, että nyt ei kerkeä missään apteekissa käymään, vaan nyt mennään. Kyllähän tuo polvi tuntuu, mutta nyt tietää, että tässä on nuo loput kilsat, niin kyllä se menee. Pakko mennä. Tässä saattaa tulla vielä yksi rajaylitys, niin täällähän se on Juvan kunnan raja. Eli Juvalle päästiin. Siinä. Ei tää nyt hirveen kauas jäänyt. Mut joo, piti tuo kamera irrottaa, kun tää meni tämmöiseksi tää. Hei,
odotti koko ajan, milloin tuo tippuu tuo kamera tuosta. Ja nyt tällä hetkellä kilometrit, niin tällä hetkellä kilometrit, niin just tulee 70 täyteen. 2 kilometristä jää kiinni se 300, mutta kun ei ollut mitään hyvää paikkaa ottaa kyytiin, niin me et kehtaa ruveta ajamaan ees takaisin sen takia kilometrin pätkää, että saa sen 300 täyteen, kun muut ottaa nyt tuossa Siiskosella. Siihen on enää 2,9 kilometriä. Sitten se päättyy. Polvi kesti ihan hyvin. Voi olla, että olisi kestänyt jopa Savonlinnaan asti, mutta ei tää haittaa. Tää oli silti ihan hauska kokeilu.